Tulevaisuuden tutkimuksen tohtori Marja-Liisa Viherä https://www.hs.fi haku haulla query Marja-Liisa Viherä kertoi taannoin Helsingin Sanomien haastattelussa htpsu.hs.fi teknologiaart 20000054264475.html, että hänen mielestään lasten kännykän käyttöä ei pidä rajoittaa. Viherä, 77, on tutkinut viestintäteknologiaa 1960-luvun lopulta asti ja vetänyt nuorille suunnattua viestintäleiriä 30 vuotta. Haastattelu oli minulle viimeinen pisara. Yhä useammin olen saanut kuulla asiantuntijoiden toteavan, että ruutuaika on vanhentunut htpsu.hs.fi-ilmaart 20000050052.html käsite tai ihmettelevän sitä, miksi pitäisi huolestua htpsylle.fi-uutiset 39843915 siitä, jos lapsi pelaa strategiapeliä 6 tuntia, mutta ei siitä, jos hän lukee kirjaa 6 tuntia. Jopa koulussa pelataan yhä enemmän, hyvä on sitten, kokeillaan, annetaan lasten käyttää kännyköitä ja pelata niin paljon kuin haluavat. Katsotaan miten käy. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy päätämme perheessämme aloittaa viikon kestävän vapaan pelaamisen kokeilun. Lähtötilanne on seuraava, minulla on sattumalta täsmälleen samanikäiset lapset kuin Viherän lapsen lapset, 7 ja 9-vuotiaat. Molemmat ovat poikia. Tähän saakka lapset ovat saaneet joka päivä katsoa elokuvaa tai televisiota suunnilleen puolesta tunnista 45 minuuttiin, mutta tänä aikana ei ole ollut lupaa pelata. Lisäksi lauantaisin, sunnuntaisin ja yhtenä iltapäivänä arkena he ovat saaneet pelata noin 2 tuntia kunakin päivänä. Minusta tämä tuntuu paljolta. Määrä on kuitenkin näppituntuman perusteella vähemmän kuin monilla muilla kavereilla. Pelaaminen on pyrkinyt koko ajan rönsyämään asettamiemme rajojen ulkopuolelle. Tämän estämiseksi olen nalkuttanut, huutanut ja harjoittanut laitteiden takavarikointia uuvuksiin asti. En haluaisi olla sellainen äiti. Kantavat periaatteeni lasten kasvatuksessa lähtevät siitä, että toivon Herran tertuistani tulevan itsenäisiä, omilla aivoillaan ajattelevia, vapaita ihmisiä. Tämän vuoksi meillä ei ole ollut koskaan esimerkiksi karkkipäivää. En halua, että karkista tulee elämää suurempi asia, jota himoitaan jatkuvasti ja mätetään kerran viikossa hillittömästi. Sen sijaan herkkuja on aina kaapissa, mutta lapset osaavat itse rajoittaa niiden syömistä. Olisiko tällainen mahdollista myös pelaamisen kanssa, jos täysi vapaus pelata toisi lapsille kyvyn rajoittaa sitä, he pystyisivät rajaamaan itse pelaamistaan myös silloin, kun ovat kasvaneet niin isoiksi, että vanhempien länkytys ei enää ulotu heidän korviinsa? Minun hermonikin säästyisivät lähtökohtaisesti, en tähän usko, en pidä pelaamista sinänsä millään tavalla pahana, mutta pelkään sen koukkuttavuutta. Haluan, että lapseni tekevät muutakin kuin pelaavat. Liikaa pelattuaan he eivät enää keksi mitään muuta tekemistä. Pelkään, että vapaus johtaisi juuri tähän ja pojat eivät tekisi mitään muuta kuin pelaisivat. Mutta usko ei ole tiedon väärti, tieteellisen maailmankuvani nimissä on kokeiltava. Päivä 0 esittelen perheelle ajatuksen vapaan pelaamisen kokeilusta. Se saa erittäin myönteisen vastaanoton. Kyse ei ole täysin rajattomasta pelaamisesta. Laadimme sunnuntai-iltana yhdessä lasten kanssa kokeilulle säännöt, joita on 6 pelata ei saa esimerkiksi kadulla kävellessä, ruokapöydässä tai kello 7 jälkeen illalla. Läksyt on hoidettava eikä pelata saa, jos kylään tulee kaveri, jolla ei ole lupa pelata. Otsohtetpsu.hs.fi haku haulla kueryotso.9 on niin innoissaan, että kirjoittaa heti säännöt ylös. Illalla ennen nukahtamista hänen viimeiset autoaat sanansa ovat, huomenna me saadaan heti aamulla pelata, päivä 1 ahdin, 7, ensimmäiset sanat hänen herättyään ovat, saadaanko me siis nyt heti pelata, kyllä lapseni, saatte. Hampaidenpesu ja aamupala sujuvat pikavauhtia ja sitten vaan pelaamaan, pojat pelaavat puhelimillaan siihen asti, että on aika lähteä kouluun. Otso ja Ahti pelaavat kännyköillään. Kuva Juhani Niiranen HS-puhelimien pois laittaminen ja kouluun lähtö sujuu hienosti. Itse asiassa tästä ei tule ongelmaa koko viikolla, vaan pojat noudattavat sopimiamme sääntöjä kuuliaisesti. Päivä 2 Ahdille nousee iltapäiväkerhossa kuume, kun tulemme kotiin, hän syöksyy silti heti pelikonsolin ja Minecraft-pelin äärelle.
Aiemmin koulusta tullut Otso onkin jo samassa puuhassa. Jonkin aikaa pelattuaan Ahti laittaa ohjaimen oma-aloitteisesti pois, hän haluaa äidin syliin. Se jää käytännössä ainoaksi kerraksi koko viikolla, kun hän lopettaa pelaamisen, vaikka mikään ei estäisi sitä. Mittaan kuumeen 38,8 astetta, päivä 3 Ahti jää kotiin sairastamaan. Päivä kuluu aamusta iltaan sohvalla maaten, pelaten ja Netflixiä katsoen. Sairastuminen kieltämättä vääristää hieman kokeilua, sillä muuta poika ei ehkä jaksaisikaan tehdä. Päivä 4 Ahti on edelleen kipeä, mutta heti herättyään hän kipittää reippaasti hakemaan puhelimen olohuoneesta omaan sänkyynsä peiton alle. Kello 10.50 Ahdilta tulee puhelu. Äiti, mä lopetin nyt pelaamisen. Mä katson nyt Netflixiä, okei kulta, mutta tee jotain muutakin, mä yritän, kun tulen töistä kotiin, molemmat pojat ovat pelaamassa. Kysyn, miten sujui yritys tehdä jotain muutakin. Otso kertoo pelaamisen lisäksi syöneensä välipalan ja Ahti on pelaamisen lisäksi katsonut Netflixiä. Mitään muuta he eivät ole tehneet. Illalla nukkumaan mennessä Otso sanoo, en halua jatkaa tällä tekniikalla, koska me ei pystytä tekemään mitään muuta. Me pelataan koko ajan, Otso ja Ahti pelaavat Minecraftia. Kuva Juhani Niiranen HS päivä 5 kun tulen töistä kotiin, näky on jo tuttu. Pojat ovat pelaamassa pelikonsolilla Minecraftia. Minecraft on Legojen rakentamista muistuttava peli, jota kohtaan olen poikkeuksellisen suopea uskon, että se kehittää sekä mielikuvitusta että matemaattisia taitoja. Sen parissa pojat ovat myös tehneet yhteistyötä toistensa ja kaveriensa kanssa. Minecraftin lisäksi molemmat ovat pelanneet tuntikausia puhelimillaan muita pelejä, kuten Clash Royalea, Clash of Clansia, Smash Hitia ja Bloons TD Battlesia. Yksi Otson suosikkipeleistä on MMM Fingers, jossa tarkoitus on lähinnä liikuttaa sormea mahdollisimman nopeasti ruudulla. Heidän puhelimillaan voisi luonnollisesti tehdä paljon muutakin kuin pelata tai katsoa videoita, mutta tekemättä on jäänyt. Tajuan ison eron kotimme normaalitilanteeseen. Meillä on aavemaisen siistiä ja hiljaista, melkein kuin meillä ei olisi lapsia ollenkaan. Pojat eivät ole riidelleet, riehuneet, leikkineet, sotkeneet eivätkä taistelleet, koska he ovat vain pelanneet. He eivät ole ulkoilleet, mutta tätä selittää myös Ahdin sairastuminen. En ole astunut yhtä ainutta kertaa Lego-palikan päälle. Yleensä pojat ovat innokkaita Lego-rakentajia. He suunnittelevat ja rakentavat upeita aluksia ja rakennuksia joko yksin tai yhdessä ystäviensä kanssa. Nyt Legosäkki on mannut pelikokeilun aloittamisesta asti koskemattomana olohuoneen lattialla ja suurten Legoista rakennettujen matkustaja-alusten päälle on kertynyt pölykerros. Meillä ei ole rakennettu yhtäkään majaa, kertaakaan sohvatyynyjä ei ole revitty paikaltaan. Minulla on iltaisin huomattavasti normaalia enemmän omaa aikaa, koska lasten riitoja ei tarvitse selvitellä. Itse asiassa heidän kanssaan ei juuri tarvitse tai voi edes jutella. Tajuan, että vanhemmatkin voivat jäädä koukkuun lasten laajempiin pelioikeuksiin. Elämä on niin helppoa, Ahti pelaa Minecraftia. Kuva Juhani Niiranen HS päivä 6 on lauantai ja mummo hoitaa lapsia, kun olemme töissä. Lapset ovat oikein kilttejä, koska he pelaavat koko ajan. Mummo yrittää pelata poikien kanssa lautapelialiasta, mutta se ei oikein onnistu, koska Ahti pelaa samaan aikaan pelikonsolilla Minecraftia. Illalla juttelen Otson kanssa, hän on yhä sitä mieltä, että vanhoihin rajoituksiin on syytä palata. Toisaalta hän uskoo, että jos kyseessä ei olisi vain viikon kokeilu vaan toistaiseksi sovittu järjestely, pojat oppisivat rajaamaan pelaamistaan. Viikko on liian lyhyt aika, Otso sanoo, myönnän, että kokeilun ongelma on sen rajattu aika. Toisaalta arvelen, että jos pelaamisen omaehtoinen rajoittaminen olisi pojille mahdollista, ehkä he olisivat pystyneet tekemään sen viikon aikana edes joskus. Varsinkin kun omaehtoiseen rajaamiseen oli yllyke vähintään rivien välistä, pojat ymmärsivät, että jos he pystyvät itse rajoittamaan pelaamistaan, heidän on mahdollista saada siihen laajemmat oikeudet. Päivä 7 sunnuntaina pojat pelaavat jälleen lähes aamusta iltaan. Tämä on kokeilun ensimmäinen päivä, kun pojat tekevät sentään vähän muutakin, he pelaavat kylään tulleiden serkkujen kanssa aliasta.
Saan myös pitkästä aikaa merkin perhe-elämämme normalisoitumisesta, kun töihin tulee otsolta 3 itkuemojilla varustettu tekstiviesti. Äiti Ahti pani mun päähän tahallaan liman, mä istuin lattialla ja sitten Ahti pani sen liman mun päähän. Illalla liman irrotustyö vähentää hieman pelimahdollisuuksia. Päätämme yksimielisesti, että kun kokeilu nyt loppuu, palaamme vanhoihin pelirajoituksiin. Otso on täysin samaa mieltä eikä Ahtikaan vastustele. Lopputulos toiveeni siitä, että 7- ja 9-vuotiaat pystyisivät itse rajoittamaan pelaamistaan, tuntuvat viikon kokeilun jälkeen naiveilta. Vapaan pelaamisen kokeilu osoitti, että pojat eivät siihen kykene. Ainakin meillä tarvitaan vanhempien asettamia rajoja, joko ajallisia tai sisällöllisiä. Omasta mielestäni mitä selkeämmät ja säännöllisemmät rajat ovat, sen parempi. Tämä on tietenkin yksilöllistä, sillä kaikkien lasten mielenkiintoa pelit eivät ehkä vangitse yhtä tiukasti. Omista lapsistani pelaaminen ylivertaisessa koukuttavuudessaan imi lähes kaiken halun tehdä mitään muuta. Mun peleistä tuo nopean tyydytyksen, johon harva muu puuha pystyy. Pitkäjänteisyyttä omien poikieni pelaamat pelit eivät Minecraftia lukuun ottamatta kehitä. Ne vain vievät tilaa kaikelta siltä, mitä kehittyvän lapsen aivot mielestäni tarvitsevat monipuoliselta puuhailulta, juttelulta muiden ihmisten kanssa, lukemiselta, rakentelulta, liikkumiselta. Lisäksi ne poistavat elämästä tylsyyden eli sen maaperän, josta luovuus ja oma ajattelu versoo. Pelikokeilun loputtua Ahti sanoi, että häntä masentaa, kun enää ei saa pelata. Pariin päivään hänen oli vaikea keksiä muuta tekemistä, pian vanhat puuhat palasivat, Otso ei vaikuttanut kaipaavan laajempaa pelaamista lainkaan. Toinenkin asia alkoi tuntua naivilta, puhe siitä, että puhelimellahan tehdään paljon muutakin kuin pelataan ohtotpsu.hs.fi teknologiaart 20000054246475.html. Tehdään, mutta eipä ainakaan itselleni ole kertaakaan tullut vastaan tilannetta, jossa lapseni olisi ollut tuntikausia uppoutunut puhelimen käyttöön laskimena tai tiedonhakuvälineenä. Käsi sydämelle, kuka on koskaan kuullut lapseltaan lauseen, äiti, vielä yksi Google-haku, entäpä puheet siitä, että kyllähän lapset uppoutuvat lukemiseen tai prinsessaleikkeihinkin, miksi pelaaminen olisi sen pahempaa, jälleen käsi sydämelle, kuka on nykyaikana joutunut. Tilanteeseen, jossa lapsen lukemista on rajoitettava, koska hän haluaa lukea 6 tuntia putkeen, jos jostain tällainen poikkeusyksilö löytyykin, voin kertoa testatusti tehokkaan ratkaisun ongelmaan, anna lapsen pelata rajattomasti, niin halut tehdä muuta kyllä karsiutuvat. Ahti ja Otso pelaavat Minecraftia, kuva Juhani Niiranen HS.